Moi kaikki! Mun nimi on Juko Koskinen ja tässä videossa mä kerron teille ADHDsta. ADHD eli Attention Deficit Hyperactivity Disorder on tarkkaavaisuuden ja aktiivisuuden oireyhtymä, joka liittyy aivojen tarkkaavuutta ja vireystilaa säätelevien hermoverkkojen häiriintyneeseen kehitykseen. Mulla todettiin ADHD aikuisiällä 35-vuotiaana, mikä on hyvin yleistä naisoletetuilla ihmisillä. Mutta myös tyttöoletettujen ADHD:ta on vaikeampi todeta kuin poikaoletettujen, mutta siitä mä kerron tuonnempana lisää. No, kuinka mä aloin sitten epäilemään itselläni ADHD:ta? No, mulla oireita olivat muun muassa keskittymisvaikeudet, ajatusten harhailu muiden puhuessa tai muuten vaan, impulsiivisuus, aktiivisuus, jonka asioihin keskittymiseen tai ajatukset pysyy kasassa, hyperfokus, väsymys ja uupumus, ja sekä tylsät ja ei-kiinnostavat asiat oli semmoista, milloin ne mun ajatukset lähti tosiaankin harhailemaan, ja tylsien ja ei-kiinnostavien asioiden parissa oleminen tuntuu välillä fyysisesti ja henkisesti vaikealta. Ja nämä on vain osa asioista, jotka liittyy itsellä ADHD:seen, mutta yleisesti mielen ja tai ajatusten levottomuus, yliaktiivisuus fyysisesti tai ajatusten tasolla sekä näiden asioiden purkaminen tai niistä selviytyminen omalla tavalla on pieni osa siitä, mitä ADHD on. Ja mun oma polku itse asiassa lähti osittain mun oman lapsen kautta, jolla mä epäilin olevan ADHD. Mä aloin myös etsiä asiasta tietoa, kun mun terapeutti epäili mulla olevan ADD, eli Attention Deficit Disorder, joka ei ole enää oma diagnoosi, vaan osa ADHDtä. Mä kävin läpi nettisivustojen tyypillisiä oireita, luin kokemusasiantuntijoiden tekstejä sekä sellaisin videoita, joissa ADHD-ihmiset kävivät läpi historiaansa ja merkkejä heidän ADHDstansa nuorella tai vanhalla iällä. Terapeutin kautta mä otin yhteyttä oman terveyskeskukseen, jonka kautta kävin asioita läpi ensiksi hoitajan kanssa. Ja tämän jälkeen tapasin lääkärin, joka määräsi mut ADHD-tutkimuksiin psykologin kautta. Ja siellä oli selkeää näyttöä ADHDsta, mutta ne tutkimukset keskeytyivät, koska mulla oli tosi suuri masennus, enkä muistanut myöhemmin ottaa yhteyttä asiasta, mikä on myös hyvin yleistä ADHD-ihmisillä. Mun lääkäri vaihtui jossain vaiheessa, ja kun hän otti mun yhteyttä, hän muistutteli mua tästä tutkimuksesta ja kysyi, että haluanko aloittaa ne uudestaan. Koska mulla oli oma jaksaminen paremmassa jamassa, mä annoin myöntävän vastauksen. Lääkäri kävi sitten haastattelut uudestaan läpi ja määräsi mut sitten erikoispsykologihaastatteluun. Ja kun sieltä ne tulokset tulivat erikoispsykologin mukaan, mulla oli selkeästi ADHD että autismin kirjon piirteitä. Autismia käsittelen myöhemmin toisella videolla. Lausunnon jälkeen mä tapasin oman lääkärin, jonka kanssa keskusteltiin lääkityksen aloittamisesta. Ja lääkityksen aloituksen jälkeen mulla se on vaihtunut kerran sivuoireiden haittojen takia. Mun pitää myös seurailla mun verenpainetta, koska ADHD-lääkitys voi nostattaa sitä. No, onko lääkityksestä ollut sitten mitä hyötyä? Itseni kohdalla on, koska se on muun muassa parantanut mun keskittymistäni, auttanut ajatusten pysymistä kasassa ja auttaa mua asioiden organisoinnissa, niiden hallinnassa, jaksottamisessa ja aikataulutuksessa, jonka takia mä en harhaudu tekemään muita asioita, mitkä on ei niin tärkeitä niiden tärkeiden edelle. Haittapuolena lääkityksessä mulla on ollut uupumus, jota seuraa kaikesta tsemppaamisesta ja jaksamisesta niiden vaikeiden ja uuvuttavia asioiden äärellä, mutta jotka on silti pakko tehdä, kuten muun muassa koulussa tai töissä. Myös mun unenlaatu on tosi heikkoa, sillä ajatukset ja etenkin mun pään sisäinen radio, joka soittaa musiikkia 24/7, jyllää aina iltaisin ja öisin, sillä se ADHD-lääkitys ei kestä koko päivää. No, mistä sitten on apua? On sulla diagnosoitu ADHD tai epäilys siitä? Itselle seuraavat asiat ovat tuoneet apua ennen ja jälkeen diagnoosi. Hippailulelut eli fidget toysit, maadoitus ja tauotus. Omien vahvuuksien havainnointi ja niihin keskittyminen. Myös se, että on hyväksyntää itseään kohtaan. Sinä et ole vääränlainen. Myös tieto on voimaa. Levottomuuden purku ja sen kanavointi johonkin kivaan ja mielekkääseen tekemiseen. Melatoniini uniongelmiin. Mielekäs tekeminen, vertaistuki, seliöpalvelut esimerkiksi kirjojen ja opiskelun suhteen.
Opintojen helpotus esimerkiksi opintopsykologin kautta tai vaikka listan kerääminen omista oireista mahdollisia tutkimuksia varten. ADHD on kompleksinen häiriö, jota on toisinaan vaikeaa tutkia. Etenkin nais- ja tyttöolotetut jäävät helposti tutkimatta, sillä heillä esiintyy yleensä enemmän tarkkaamattomuutta kuin yliaktiivisuusimpulsiivisyyttä tai näiden yhdistelmää. Oireet saatetaan tulkita myös väärin, esimerkiksi johtuen masennuksesta, ahdistuneisuudesta tai stressistä. Ja tämän takia ei ole harvinaista, että naisoletetuilla ADHD-oireet saattavat jo korostua vasta vanhemmalla iällä, kuten itsellänikin. ADHD on myös noussut lähivuosina paljon kartalle, ja siitä keskustellaan puolesta ja vastaan, mutta mä muistutan siitä, että ADHD-ihmisiä on ollut aina olemassa. Ja mitä nopeammin ihminen saa apua, sen helpompi on auttaa ihmistä pärjäämään arjessa sekä aloittaa mahdolliset tutkimukset sen diagnoosin saamiseen. Tämä oli pieni siivu ADHDsta ja mun omasta kokemuksestani siitä. Seuraavalla videolla mä tulen käsittelemään autismia, jonka piirteitä mulla on myös todettu. Kiitos katsomisesta. Muista tykätä, kommentoida ja jakaa tätä videota. Morjens ensi kertaan!